What's up? Tänään ei ole minkäännäköistä ruoka-arvostelua tai mitään. Tänään on arvostelussa mun mummin hautajaiset. Eli ensimmäisenä, mä en nyt mene mihinkään niin tarkkoihin yksityiskohtiin, mun mielestä se ei ole silleen, niin tälle videolle relevanttia. Overall, ne oli pienet hautajaiset. Siellä oli mun perhe, mun serkut, sit siellä oli mun serkkujen toiset isovanhemmat, ja sitten siellä oli mun pappa, kuka oli hänelle niin kuin läheinen ystävä, ja sitten siellä oli mun ukki, ja niin kuin läheisiä siellä oli. Ja ei ollut tuntemattomia ihmisiä, niin kuin ei ollut silleen ns. Vieraita niin kuin justiinsa ihmisiä. Kesti alle 3 tuntia, mikä silleen mä oletin, että siinä menisi kauemmin. Toisaalta sillä ei ollut paljon porukkaa tai mitään, niin sillä ei ollut mitään syytä kestää kauhean kauaa. Mä olin kantamassa arkkuu siellä, ja ekaa kertaa siis kannoin arkkuu. Se arkku mulle sanottiin, että niitä se ei tule painaa paljon, mutta se painoi sitten yllättävän paljon tuossa. Kun miettii asiaa, niin siellähän on kokonainen ihminen siellä sisällä, mitä kannetaan. Siellä on ihminen sisällä! Ei siinä. Se silti nyt niin se meni ihan fine. Sitten niin siellä laulettiin pari virseä, sitten virsiä muutama laulettiin. Ja se loppui sitten silleen, että mentiin niin kuin seurakuntatilaan, mikä siellä kirkolla oli. Ja sitten syötiin siellä. Mun mummille oli tosi tärkeää, että ihmiset syö paljon. Niin sitten siellä oli kaiken maailman korvapuusteja, keksei, leipää, kakkuu. Overall, hyvät tarjoilut ja tälleen. Sitten siellä tuli pari puhetta myöhemmin. Mun isän puhe oli silleen oma lempparini. Ja ei kai siinä mitään ihmeellisempää sanottavaa siitä oo. Se tuli tällainen nopea niin kuin viimeinen hyvästely. Mummi oli tosi rakas mulle, tosi läheinen. Oli hyvät hautajaiset. Overall 5/5. Kiitos taas kerran katsojille. Muistakaa tykätä, kommentoida ja tilata ensi kertaan. Kiitos!